2008 Suomen rikospoliisi tutki järjestäytynyttä rikollisryhmää. He käyttivät pakkokeinoja tutkinnassa ja kuuntelivat muun muassa heidän puheluitaan. Tällöin kävi ilmi, että tämä rikollisryhmä kiristi lähellä Saloa olevaa piirustuksen opettajaa. Ja poliisia ihmetytti hyvin, minkä takia näin oli laita. Tästä lähti liikkeelle lopulta tämän 2000-luvun Euroopan isoin taideväärennöskeissi Operaatio Fake. Se on isoin Euroopassa laskettuna taulujen määrällä, myyjien määrällä ja asianomistajien määrällä. Kävi ilmi, että tämä opettaja, joka myöskin oli itse taiteilija ja taidemyyjä, niin ratsasti 2 rattailla. Hän myi kyllä aitojakin töitä, mutta ryhtyi myös väärentämään kuuluisia mestareiden töitä. Hän sai muun muassa Ranskan valtion apurahan ja vuokrasi Ranskasta atelieen, jossa teki töitään ja vei niitä sitten myyntiin Christie'sille ja Sotheby'sille. Hän oli myynyt sitten Aivosovskin työn, venäläisen kuuluisan mestarin työn, venäläisille liikemiehille. Liikemiehet veivät Venäjällä työn aitoustutkimuksiin ja se todettiin väärennökseksi. Tämän jälkeen liikemiehet ottivat yhteyttä virolaiseen mafiaan, joka sitten otti yhteyttä tähän suomalaiseen rikollisjengiin ja vaativat opettajalta rahoja takaisin. Häntä mentiin uhkailemaan ja pahoinpideltiin sairaalaan. Mutta samalla huomattiin, että tämä oli kuin kultamunia muniva hanhi, tämä opettaja, että hänen kanssaan kannatti tehdä bisnestä. Tämä kertoo karua tarinaansa siitä, että taiderikospetoksissa ja väärennöksissä erittäin usein rikolliset järjestöt myös pesevät huumekaupalla ja ihmiskaupalla saatua rahaa. Kun ensimmäinen juttu saatiin selville, poliisi huomasi, että tämä laajeni tämä keissi. Joten heti alussa Operaatio Fakeissa päätettiin jakaa tämä juttu 3 eri osioon. On Sisä-Suomen keissi, Helsingin keissi ja sitten Ilkka Lammin keissi. Ilkka Lammi oli 2000-luvun alussa nuori taiteilija, joka sai monia palkintoja. Hän oli erittäin taitava, hyvin myyvä, mutta sitten hän traagisesti kuoli ja eikä mennyt pitkääkään aikaan, kun Helsingissä eräs galleria piti Ilkka Lammin myyntinäyttelyn. Ilkka Lammin sisko käveli siitä gallerian ohi ja huomasi, että mikään niistä töistä, mitä väitettiin Ilkka Lammin töiksi, ei ollut hänen tekemiään, koska tämä sisko oli pitänyt kirjaa siitä, mitä veli oli maalannut. Työt takavarikoitiin, joten niitä ei juurikaan päässyt sitten myyntiin. Kaiken kaikkiaan Operaatio Fakeissa poliisi kirjoitti yli 30 000 sivua esitutkintapöytäkirjaa. Ja kuten sanottu, se on paljon poliisilta, josta vain toinen kirjoittaa ja toinen lukee, niin kuin on tapana sanoa. Eli tämä oli erittäin massiivinen tutkinta, mutta se johti tulokseen. Heidän syytteensä menivät läpi ja saatiin paljastettua yksi Euroopan isoimpia taideväärennösjuttuja. Poliisi käytti aivan normaaleja tutkintakeinoja, mitä käytetään muissakin rikoksissa, myös pakkokeinoja, kuten telekuuntelua.